monet, jotka harkitsee tähän koulutukseen tulemista, niin on tutkijoita. Ja tutkijoina heillä on kokemus siitä, mitä on niin kuin tutkimuksesta innostuminen. Ja tämä pedagoginen koulutus mun mielestä tarjoaa semmoiset määritelmät, käsitteet ja menetelmät, että opetuksen kehittämiseen voi suhtautua samanlaisella analyyttisella otteella kuin tutkimukseen. Ja mikä tärkeämpää vielä, niin tämän kautta on innostunut siitä opetuksen kehittämisestä yhtä paljon kuin mitä innostuu tutkijana tutkimisesta. Semmoinen niin kuin perinteinen tapa luennoida ja tenttiä, niin että on paljon niin kuin muitakin vaihtoehtoja. Täällä on muita opettajia, meillä on erilaisia kokemuksia opettamisesta vähän erityyppisillä alueilla ja erityyppisillä kursseilla. Ja nämä kokemukset, mitä tämmöisen porukan kanssa jaetaan, on ollut tosi niin kuin hyödyllisiä ja kiinnostavia monessa mielessä. Ja se on sellaista asiaa, mitä ei ehkä kirjoja lukemalla pysty oppimaan. Musta henkilökunnan kannattaa osallistua pedagogiseen koulutukseen, erityisesti tähän Skypeen. Sen takia, että täältä löytää hyviä opettajakavereita. Oikeastaan me toivotaan, että opiskelijatkin tekee yhteistyötä meidän kursseilla ja enemmän pyritäänkin tämmöiseen yhteistoiminnallisiin tapoihin, niin samalla lailla minusta opettajienkin pitäisi pyrkiä yhteistyöhön. Että olen alkanut valmistelemaan luentoja eri tavalla. Valmistelen niitä nykyään enemmän elektronisesti. Olen alkanut luentojen aikana kysymään opiskelijoilta enemmän palautetta, käyttäen erilaisia elektronisia menetelmiä. Samaten kurssisuunnittelu on toivottavasti tällä hetkellä linjakkaampaa, eli nyt on parempi ymmärrys siitä, että mitä linjakkaaseen opetukseen kuuluu. Mä oon intuitiivisesti käyttänyt hirveän samantyylisiä menetelmiä aikaisemmin, mutta sitten täältä on tullut just ne argumentaatiot ja perusteet, terminologia, mitä voi käyttää sitten keskusteluissa kollegoiden kanssa. Eli pystyy paremmin ehkä perustelemaan tietyt opetusmenetelmät. Niin se mun kokemus ainakin asiasta on ollut tosi hyvä. Mä oon oppinut paljon uutta tällä kurssilla, semmoista mitä ei ehkä normaalisti tule ajatelleeksi. Ja varsinkin kun lähtötaso on hyvin alhainen tässä osaamisessa, niin sitä kautta tullut tosi paljon niin kuin uutta näkökulmaa asioihin. Otas nyt mä skarppaan tässä vielä. Joo. Ja itse asiassa kolmas juttu, mikä voisin ehkä sanoa, on, että itse asiassa tämä kysymys on vähän väärä, että ei semmoiselle, kuka harkitsee, vaan että jos joku harkitsee, niin sittenhän tämä homma on jo selvä, vaan pitäisi saada enemmän ihmisiä vielä harkitsemaan.